Hyvää huomenta, kaverit. Tänään on torstai. Me ei olla pelattu padeliin tosi pitkään aikaa. Me ei olla keretty. Meillä on ollut tosi paljon hommia. Mut ei ole paljon enemmältä, eikö niin? Ennen padelia mennään syömään aamiaista Ronnin kanssa Porvoon Tarmolan kotileipomoon aamiaiselle. Tänään on oikeesti aika kiva päivä. Ei oo hirveesti duunijuttuja tehtävänä. Mun pitää editoida yksi YouTube-video valmiiksi. Sit pitää mennä parturiin. Sit pitää mennä kotiin laittaa puvun päälle, koska me mennään tänään sinne Entrepreneur of the Year-gaalaan. Ne kutsui meidät sinne, koska ne tykkäs tehdä töitä meidän kanssa. Siistii päästä näkee noita videoita, mitä siellä näytetään, mitä me ollaan kuvattu. Niin päästä sinne oikeesti kattoo niitä, kun niitä näytetään. Siitä tulee siistiä. Minuutin myöhässä jopa. Yleensä en ole. Olitko minuutin myöhässä? Luuletko, että sun selkä kestää? En ole varma. Abbe ja treenaa. Thank you, sir. Abbe luuli, että me pelataan kello 8. Me pelataan... Oho, Abbe on ollut tää puoli tuntia jo niinku harjoittelemassa. Näytä. Näytä haukka. Hei tittarit, katsojat, meillä on ongelma, pitää ratkaista. Tää on vähän niin pitkä tarina, mutta lyhyenä versiona, niin mulla on 3 eri kämpässä niin ukrainalaisia pakolaisia. Me jeesattiin niitä jo maaliskuussa, että ne on asunut siitä lähtien. Ne asuu ilmaiseksi, mutta ne saa aika vähän tukea, ymmärrettävistä syistä kyllä. Ne on pulassa, ne tarvii fyrkkaa. Ja nyt me ollaan tekemässä varainkeruu homman. Mutta me ei oikein tiedetä, että miten se niinku toimii ja miten se menee niinku laillisesti. Ajatuksena, että jokainen lähettää 5 mobile pay numeroon, mihin liää, ja ne saa kaikki fyrkat. Mutta kun me ei oikein tiedetä, miten tämä tehdään, ettei me olla pulassa. Niin Veetni, tiedättekö te, miten tämä toimii? Ne on pulassa. In! Päivitys 6-2, mä ja Ronni voitettiin, johdetaan 1-0, palataan ihan sekunnin päästä. Sekunti mennyt, 2-0, 6-4, me voitettiin Ronnin kanssa, helppoa ja nopeeta, mulle ei edes tullut hiki. Ei edes tullut hiki. The story of today's game. Mun maila on rikki, niin siksi. No, joo. Mä muistin just, että mun pitäisi varmaan vähän selventää, miksi mä oon menossa parturiin tänään. Ja mä oon menossa parturiin tänään, koska mä aion höylätä mun pään. Ja mä en uskalla ensimmäistä kertaa tehdä sitä tänään, kun se gaala on tänään. Mä menen nyt ammattilaiselle, saa höylätä mun pään, hoitaa mun parra. Ja sit sen jälkeen mä alan höyläämään itse. Eli tämmönen pikku selvennys nyt vaan tähän parturihommaan. Ritvo, et... Toi toimistolla, hei! Ronny tyynää täällä. Tiedätkö mitä tuolla on? Porkkanakakkua. Yes. Roti Ford! Dreamfix Jukka Nieminen. Mä tilasin nää eilen ja ne on täällä tänään. Laita kamera tohon ja kannetaan molemmat. Vahva mies Kapanen! Ronny, mua hengästyttää. En voi jatkaa kuvaamista, mä näytän. Ei saa näyttää. Renkaat tulee ensi viikolla. Ai niin! Tiedättekö te mitä? Renkaat tulee 10. päivä, joka tarkoittaa sitä, että 11. päivä, eli Kapasen syntymäpäivänä, mä saan tuning alle. Mä täytän siis 32 vuotta, ainakin päästä päätellen. Kiitos Jukka, kiitos Rimfix. Jos te tarvitte vanteita, jos te tarvitte renkaita, Rimfix, ne hoitaa sinne vaan sähköpostiin tai verkkokaupasta www.rmx.fi muistaakseni. Sieltä vaan tilaukseen kaikki mitä te tarvitte, koska sieltä niin kuin onnistuu ja hoituu. Kiitos Jukka, kiitos Rimfix. Far.
Rotiformin KB1 tuli tilattua tuohon Etoniin ja ne näyttää tältä. Nää on 19 tuumaset, 8,5 leveet ja nää on mustat. Ja mä veikkaan, että ne tulee sopimaan tohon oikeesti tosi hyvin. Mä menen nyt kaverit laittaa tukan mintti, tukan ja parran minttiin. Hei, mut mitäs me nyt tehdään? Me ei olla päätetty, miten me mennään Helsinkiin. Me tiedetään, että meidän pitäisi olla Helsingissä 6:00, mut me ei tiedetä, miten me sinne mennään. Hei, voisitteko te joku sieltä nyt kameran toiselta puolelta tulla hakemaan meitä toimistolta ja viedä meitä Helsinkiin? Me on 6:00, kiitos. Ai niin, ja sit mun autotuuningista vielä sen verran, että tuli kommentteihin, että mä aion korottaa tätä autoa. No periaatteessa ehkä aion, mut siis tässä on säädettävä ilmailusta ja tässä on kaksi tommosta vähän niinku korkeampaa modea. Eli offroad mode ja allroad mode. Offroad mode tarkoittaa sitä, että siitä tulee oikeesti tosi korkea, mut ei pysty ajaa 15 km tunnissa kovempaa, vai 25, mä en muista jompikumpi. Sitten löytyy allroad mode, joka tarkoittaa, että se on vähän matalempi kuin offroad modessa, mut pystyy ajaa kuin kovaa tahansa. Niin mä veikkaan, että se tulee olemaan se mode to go, niin sanotusti. Mä en ollut kattonut kelloa ja mä kerkeen mennä toimiston kautta, joten nyt kotiin valmistautumaan ja sitten lähdetään gaalaan. Nyt alkaa taas tää pukurumba ja kapasen valitteleminen puvun käytöstä. Ei, mut siis ehkä tähän tottuu. En osaa sanoa. Tää on nyt vaan pakko, mut kiva kuitenkin niinku lähteä. Ja nyt kun pääsee lähteä ja siellä pitää olla puku, niin siellä siihen laitetaan sitten puku päälle. Ja sit mä oon vissiin mokannut tän pukukoodinkin jotenkin. Mulla olisi pitänyt olla valkoinen kauluspaita, sitä mulla ei oo. Ja sit olisi pitänyt olla solmio tai rusetti ja sitäkään mulla ei oo. Tai mulla on rusetti, mut se on niin värikäs, niin sitä mä en viitti laittaa päälle. Joten mä oon vähän ehkä mokannut tän homman. En kuitenkaan usko, et hirveen pahasti. Ja mä veikkaan, että mä en tuu olemaan ainut, kellä ei oo niinku ihan pukukoodin mukainen asustus. Mä alkoi kokkaa jotain Tex-Mex-safkaa ja mä en halua haista meksikolaiselta, kun mä menen sinne gaalaan, joten mä tulin ulos odottamaan Abbe ja Kalle ja ne tulee hakemaan, mut sit mennään toimistolle ja mennään Steffin kyydillä kaikki yhdessä sinne Helsinkiin. Asustukseen sopiva kyyti! Joo, tukka on hyvä, tukka on hyvä, tukka on mintis. Onks sulla tämmönen? Tak tak! Joo, mä jätän kameran nyt tänne ja sit me jatketaan varmaan puhelinvlog, jos tulee mä en tiedä. Katsotaan. Mä en tiedä. Morjens! Irish pate. Bobby Sander. Ai Bokeito! On bisse. Ai bisse? Se on paikka. Bisse. Vähän viime hetken fixing. Jeesaako Abbe sinua? Thank you, my friend. Matiaksen puhe alkaa ihan kohta. Mä tulin tänne Parvelle kuvaamaan häntä, mutta siis tää on oikeesti tosi siisti tilaisuus. Mä en tiedä kuuletteko te yhtään mitään, mutta tää on oikeesti tosi siisti tapahtuma. Pojat on tuolla alhaalla. Jos oot katsonut tähän asti, tuhannet kiitokset. Tykkää videosta, tilaa kanava ja me jatketaan tätä videota huomenna. Voi olla, että mä kuvaan jotain vielä tänään. Täällä on oikeesti vallan mukavaa. Siri Linksis. Mut tilaa kanava. A few moments later.